Hei, minä olen hammaslääkäri Mikko Nyman ja tämä on Q-Dental Original podcast-sarja Kujan juoksu. Tänään meillä on vuorossa sarjan 14 haastattelu ja tämä on samalla myös viimeinen haastattelu. Haastateltavana meillä on tänään Helsingin yliopistossa erikoistunut kliinisen mikrobiologian erikoislääkäri ja suun mikrobiologian erikoishammaslääkäri Hanna Välimaa. Tervetuloa ja kiitos kun suostut haastatteluun. Joo, kiitos tästä kutsusta. Kiva olla täällä. Aloitetaan siitä, että kerro hieman itsestäsi ja erityisesti siitä, että nämä tutkinnot, mikä ja missä järjestyksessä nämä on mennyt. Tosiaan nyt mä oon täällä sen tähden, että mä oon suun mikrobiologia erikoishammaslääkäri. Tämä haastattelu koskee tätä erikoisalaa, mutta mun taustahan on sellainen, että mä oon valmistunut Turun yliopistosta ensiksi hammaslääkäriksi 90-luvulla ja sitten mä aloin tehdä väitöskirjaa siellä virologian alalta, siellä lääketieteen puolella osittain ja siinä vaiheessa mulla jotenkin niin kuin kauheasti herästää kiinnostus lääketieteen opiskeluun sitten ja hakeudun sitten Helsingin yliopistoon opiskelemaan lääketiedettä. Ja tein täällä sitten lääketieteen lisensiaatin tutkinnon ja väittelin sitten vielä Turun yliopistosta virologia-alalta ja sen jälkeen sitten aloin tehdä erikoislääkäritutkintoa. Eli musta tuli ensiksi kliinisen mikrobiologian erikoislääkäri Helsingissä. Ja siinä vaiheessa olin aika paljon niin kuin sivusta tästä hammaslääketieteestä. Mutta sitten jotenkin niin kuin oikeasti heräsi se kaipaus siihen, että pääsisi tiiviimmin takaisin hammaslääketieteen pariin. Ja samoihin aikoihin tuli tämä mahdollisuus uudestaan, että voisi erikoistua tähän suun mikrobiologiaan. Ja ajattelin, että tämähän on mitä hienoin tilaisuus nyt sitten ehkä palata tiiviimmin hammaslääketieteen pariin. Ja niinpä hakeudun sitten tähän suun mikrobiologian erikoishammaslääkärikoulutukseen. Ja tällä hetkellä itse asiassa aika tiiviisti teen nimenomaan hammaslääketieteen parissa töitä, etenkin ne mun kliiniset työt, niin on nimenomaan sillä puolella. Eli kiinnostus niin kun tätä alaa kohtaan on herännyt jo aika varhaisessa vaiheessa. Joo, kyllä. Siis kyllähän itse asiassa sehän oli se mun väitöskirja jo tätä suun mikrobiologiaa. Et kyllä se on niin kuin ollut mulla hyvin varhaisesta vaiheesta asti tämä mikrobiologia ja immunologia, mikä myös tiiviisti liittyy tähän erikoisalaan, niin mun kiinnostuksen kohde. Ja se heräsi oikeastaan, mä oon sitä joskus miettinyt, että miksi näin, ja siihen on varmaan monta eri syytä, mutta ihan semmoinen, täytyy sanoa, että professori Jorma Tenovuon luennot aikoinaan ehkä oli se semmoinen triggeri, mikä ensimmäisen kerran Turussa herätti mun kiinnostuksen näihin asioihin. Mikä vuosi se oli, kun sä aloitit tämän erikoistumisen, tämän erikoishammaslääkäritutkintoon? Nyt mä en valitettavasti ihan tarkkaan pysty sanoa sitä vuotta, mutta milloin mä aloitin, mutta mä valmistuin 2016. Ja en tehnyt sitä ihan niin tiivisti kuin olisi voinut, mutta siitä sitten noin laskee taaksepäin niin niillä main. Paljon olet saanut aikaa, niin on pakko kysyä myös tässä vaiheessa, oletko tehnyt paljon ihan niin kuin kliinistä hammaslääkärin työtä tai lääkärin työtä, vai onko se enemmän ollut aina tätä erikoisalaan painottuvaa? Tarkoitat niin kuin perushammaslääkärin työtä. No täytyy sanoa, että se on jäänyt kyllä vähemmälle. Et silloin mä tein Turun aikoina, niin kun tein väitöskirjaa, niin silloinhan se osa sen rahoituksesta tuli siitä, että oli kliinisessä työssä ja sitten ylijäävän ajan käytin sitten sen laboratoriossa ja tutkimustyöhön. Sitten mä olen myös samaten täällä mun lääketieteen opintoja rahoittanut tekemällä hammaslääkärin työtä ja sitten
toki erikoistumisaikana sitten olen tehnyt ihan niin kuin perushammaslääkärin töitä. Et meillähän kuuluu myöskin tähän erikoisalan niin kuin muillakin tämä 9 kuukautta sitä terveyskeskuspalvelua. Kyllä, siihen mennäänkin kohta. Aha. Näitä sinun alan paikkoja ei mitenkään liian usein ole tarjolla. Ja kerroitkin tuosta, että se paikka sattui tulemaan silloin auki sinne. Tässä on muiden erikoishammaslääkärin kanssa käyty läpi sitä asiaa, että se ei ole hirveän helppo saada näitä erikoistumispaikkoja. Niitä ei ole paljon. Ja ollaan sitten juteltu siitä, että mitä meriittejä ja mitä kaikkea on pitänyt olla, että sen paikan sai. Niin miten sinun kohdalla, mikä uskot, että oli se tärkein meriitti, että se sitten sinulle se paikka tuli? No tästä täytyy nyt sanoa vielä sillä tavalla, että Helsingissä edelleenkään ei ole yhtään tämän alan niin kuin virkaa. Ei tähän alaan niin kuin nimettyä erikoistumisvirkaa eikä myöskään erikoishammaslääkärin virkaa. Ja sen tähden tavallaan mä en voinut silloin, kun mä hakeudun tähän koulutukseen, edes hakea tällaista virkaa, vaan se piti niin kuin ihan räätälöidä sitten muilla keinoin. Että tavallaan siinä oli vähän sellaista vakuuttelemistakin siitä, että tämä on tarpeen, mutta siinähän tietenkin, kun se oli hyväksytty yhdeksi erikoistumisalaksi sitten uudelleen Helsingin yliopistossa, niin toki se jollain tavalla piti järjestyä, mutta et kyllä jos tämmöinen ala kiinnostaa, ja kuten silloinkin, niin totta kai varmaan merittinä, jos näin voin sanoa, niin painaa se, että olisi tehnyt alaan liittyvää tutkimustyötä ja sitten myöskin käynyt niin kuin tietysti täydennyskoulutusta tähän alaan liittyen, että nämä varmasti on ne tärkeimmät. Oliko se lehdessä joku ilmoitus, että tällaista haetavaa, oliko se vain keskustelujen kautta sitten se löytyi, että tätä voitaisiin lähteä rakentamaan? Tämä oli aivan keskustelujen kautta. Että se oli, mulla oli se vahva oma kiinnostus ja sitten niin kuin lähdettiin sitä rakentamaan, että minkälainen se, mistä se voisi koostua se mun erikoistumuskoulutus sitten niin näiden keskeisten toimijoiden kanssa. Mainitsit tuossa myös koulutukset, että niitä olit käynyt. Miten sinun alan näitä koulutuksia, onko niitä paljon, ensinnäkään Suomessa, maailmalla varmaan enemmän, mutta joutuuko paljon sitten olemaan niin kuin ulkomailla käymään niissä? No tietyllä tavalla se tulee aika luonnostaan silloin, jos tekee alan tutkimusta, niin käymällä kongresseissa, niin sitä täydennyskoulutusta tulee, mutta sitten täytyy niin kuin miettiä tietysti tätä asiaa sillä lailla laajemminkin, että kyllähän tämä ala on niin kuin nimenomaan sellainen, joka käy sitä vuoropuhelua kliinisten alojen kanssa. Ja sen tähden esimerkiksi itse ajattelen niin, että monenlainen tällainen ihan kliininen muihin aloihin ehkä nopeasti ajatellen kiinteämmin liittyvä koulutus, niin voidaan myös katsoa hyödyksi ja hyväksi pohjakoulutukseksi tälle alalle. Et riippuu sitten vähän siitä koulutuksen sisällöstä, mutta jos siihen liittyy diagnostiikkaa, infektioita, niin mikä ettei. Kuka sitten tämä henkilö oli, joka niin sanotusti otti sinusta kopin sitten, kun lähdit tähän putkeen? Nämä 2 keskeistä henkilöä silloin, jotka mahdollisti tämän koulutuksen toteutumisen, niin oli ylilääkäri professori Martti Vaara HUS-Labissa ja sitten ylilääkäri professori Asko Järvinen infektiotaudeilta HUSissa. Ja he oli tähän niin kuin tietysti ne luontevat ja keskeiset henkilöt.
ottaa tähän keskusteluun mukaan, koska tämä koulutushan nimenomaan jakautuu sekä tällaiseen niin kuin kliinisen mikrobiologian diagnostiikkapalveluun että sitten tähän kliiniseen palveluun. Ja lisäksi tietenkin, koska tämä kliininen palvelu sitten jakautuu ja koulutusvastuu infektioklinikan kanssa ja lisäksi tietenkin suu- ja leukasairauksien klinikan kanssa sitten tämän kliinisen palvelun osalta, niin sitten professori Christian Lindqvist silloin, niin hän oli tässä kanssa yksi keskeinen tämän kouluttautumisen mahdollistaja. Sitten voidaan mennä siihen itse erikoistumiseen, käydään sitä läpi. Ja nyt kun olet viimeinen haastattelu tässä, niin tässä on jo haastateltu kliinisen diagnostiikan puolelta, patologian puolelta ja sitten radiologian puolelta kuultu vähän sen, miten heillä mistä se on koostunut, mutta perinteisesti erikoistumisessa on se TK-jakso ja on sairaalajakso, mutta kerrotko vielä, miten se nyt meni sinun kohdalla? Joo, no siinä oli se tosiaan tämä terveyskeskusjakso 9 kuukautta ja sen tein Helsingin terveyskeskuksessa ja sitten PKS Hykissä ja tein ihan siis tavanomaista hammaslääkärin työtä, mutta sitten jo silloin terveyskeskusjaksolla niin mä tutkin mahdollisuuksia siihen, että voisiko sitä mun toimenkuvaa jotenkin painottaa tähän erikoisalaan liittyväksi. Ja tähän liittyy paljon paitsi tätä mikrobiologiaa tähän alaan, niin myöskin siis immunologista koulutusta ja toisaalta siis limakalvosairaudet, monet on infektioista tai sitten erilaisista immunologisista häiriöistä johtuvia, niin ihan aktiivisesti sitten päädyin selvittämään sitä, että jos minulle vaikka voitaisiin terveyskeskuksessa keskittää näitä limakalvopotilaita. Ja tämä järjestyikin osittain hienosti sillä tavalla, että sit mulle keskitettiin niitä terveyskeskuksessa siinä määrin, kun niitä sitten oli mahdollista keskittää ja sitten myös muut ajat sitten hoidin ihan muita hammaslääketieteellisiä potilaita. Sama toteutui sitten tuolla Helsingin kaupungilla ja PKS Hykissä sillä tavalla, että siellä itse asiassa siitä mun erikoistumisesta siellä juontuen, niin ylihammaslääkäri Marja Noponenhan silloin hänen myötävaikutuksellaan tavallaan luotiin semmoinen ihan limakalvopoli, jossa sitten toimin ja se on ymmärtääkseni edelleen ihan toiminnassa tuosta ajasta lähtien. Joo, tuosta TK-jaksosta oli puhetta muistaakseni juurikin suupatologian puolen kanssa ja pohdittiin sitä sen niin kuin merkitystä ja hyötyä, että jos se on ihan puhtaasti niin kuin kliinistä hammaslääkärin työtä. Mutta on hieno kuulla, että sun kohdalla ainakin sit pystyy vähän sen, niin kuin siihen sinun alan suuntaan ohjaamaan sitä. Joo, mun täytyy sanoa, että mä niin kuin tunnistan tuon asian kyllä näillä diagnostisilla aloilla, että mietitään, että onko se hyödyllistä vai ei, mutta kyllä mä itse näin sen enemmän semmoisena jotenkin niin kuin mahdollisuutena, myöskin kun ajatellen sitä, että sitten vielä päätyy tämmöiselle kuitenkin myös diagnostiikkaan nimenomaan painottuvalle alalle, niin että on nähnyt niitä potilaita sitten erikoistumisaikanakin. Toki siinä on se ennen erikoistumisen pääsyä on tehnyt sitä perushammaslääkärin työtä, mutta et siinä voi sitten vielä laajentaa sitä näkemystään perusterveydenhuollon hammaslääketieteellisistä potilaista ja mahdollisesti myöskin tällä tavalla niin kuin tein, niin painottaa sitä omaa toimintaa sitten siihen suuntaan.
että siinä kannattaa olla aktiivinen ja se on ylipäätään niin kuin hyvä olla se hyvä käsitys siitä, että miten palvelujärjestelmä toimii ja näin. Sitten se pääosuus siitä erikoistumista TK-jakson ulkopuolinen vielä, niin käydään sitä vielä pikkusen läpi, että miten se koostui sinulla ja mitä kaikkea siihen kuului, mitä teit? Joo, siinä se tosiaan jakautuu käytännössä puoliksi siihen kliinisen mikrobiologian laboratoriossa työskentelyä sitten kliiniseen työskentelyyn suusairauksien klinikassa. Ja sen kliinisen mikrobiologian laboratoriopalvelun tein HUS-labissa, mikä on tämän alueen tämä suurin palvelulaboratorio tällä alalla. Ja siellä se koulutus oikeasti, siinä mennään tosi syvälle siihen ihan itse siis tulkitaan niitä näytevastauksia. Ei tehdä siis itse käsitellä niitä näytteitä, mutta sitten tulkitaan siellä laboratoriossa näitä löydöksiä. Ja siinä myöskin osallistutaan, tämä on mahdollisuus osallistua erilaiseen menetelmäkehitystyöhön ja myöskin sitten tämmöisiin erilaisiin laadunvarmennusjärjestelmiin ja niin edespäin, mitkä tänä päivänä on hyvin keskeisiä eri toimialoilla nämä tämmöiset erilaiset omavalvontamenetelmät. Ja sen palvelun pituus oli se 12 kuukautta ja sitten tosiaan se kliininen palvelus ja suu- ja leukasairauksien klinikassa HYKSissä, niin silloin minulle sitten keskitettiin näitä infektio- ja limakalvosairauspotilaita myöskin silloin erikoistumisaikana. Ja se koostui niin kuin käytännössä heidän hoitamisestaan. Ja sitten silloin aktiivisesti sitten aloin myöskin jo pyrkimään siihen, että siinä erikoistumisaikana niin kun tavallaan pyrin olemaan avuksi muille hammaslääketieteen erikoisaloille sillä tavalla, että keskusteltiin aktiivisesti antibioottien käytöstä ja eri diagnostisten menetelmien käytöstä pyrin niin kuin tuomaan sitä omaa osaamistani sitten muiden käyttöön. Ja siinä jaksolla niin tärkeä rooli tavallaan mun kouluttajinani oli infektiolääkäreillä, koska tässä on tosiaan Suomessa on sillä erikoinen tilanne tämän erikoisalan kanssa, että itseäni ennen on vain niin kuin yksi henkilö, eli dosentti Rina Richardson erikoistunut tähän erikoisalaan, ja hänhän oli sitten jo Manchesterissa siinä vaiheessa, kun aloitin tämän erikoistumisen. Kiitos vaan Riinalle, hän kyllä minua etäkoulutti niin siinä määrin kun pystyi, mutta käytännössä sitten niin kuin infektiolääkärit on aika paljon itseäni tähän kliinisen puolen niin kuin kouluttanut. Eli siellä HYKSissä suu- ja leukasairauksien klinikalla, niin siellä sait kontaktia myös muihin erikoisaloihin ja niin kuin hammaslääketieteen erikoisaloihin ja kommunikoit heidän kanssa myös aktiivisesti sitten. Kyllä. Ja se on itse asiassa mun mielestä, mitä mä sanoisin, hyvin leimallista tälle alalle silloin, kun ollaan klinikan puolella. Että itse näen suun mikrobiologian ja erikoishammaslääkärin yhtenä keskeisenä roolina just sen, että on tämä tiivis kommunikaatio muiden erikoisalojen kanssa, koska jos nyt ajatellaan sitten
sellaisia tämän erikoisalan hammaslääkärien ydinosaamisalueita, niin sehän pitäisi olla just niin kuin antibioottien ja diagnostisten menetelminen tämmöinen rationaalisen käytön ohjaus muun muassa. Ja se vaatii nimenomaan sitä semmoista hyvin aktiivista keskustelua sitten muiden erikoisalojen kanssa. Sama, mikä nyt tänäkin korona-aikana on korostunut, niin nämä erilaiset tartunnan torjuntaan liittyvät asiat, niin myöskin siinä sellaista aktiivista otetta siihen, että nämä asiat tulisi huomioiduksi jokapäiväisessä työssä. Kaikki nämä koulutukset, mitä olet käynyt, niin mikä koet, että on ollut kaikista rankin kokonaisuus? Näin niin kuin, jos mietitään vapaa-aikaa ja työelämää, että onko se ollut erikoistuminen väitöskirjan teko vai? No. Vai nykyinen työ? No hyvä, kun lisäsit tämän. Musta tuntuu, että tällä hetkellä just niin on aika paljon töitä, sanotaan näin. Mutta en mä sano tämä sinällään negatiivisessa mielessä, mutta on nyt aika paljon meneillään. Kyllä. Joo. Päästetään sinut kohta jatkamaan töitä. Vielä muutama se käydään läpi. Sitten pikkusen nyt jutellaan sinun kohdalla myös tästä, että mitä sitten nyt valmistumisen jälkeen, mitä sinun työ. Ja mainitsit tuossa aikaisemmin, että virkoja ei ole siis tähän. Ilmeisestikään yksityisellä puolella ei ole työpaikkoja sinun koulutuksen omaavalle, vaan se on julkisella puolella kuitenkin sitten yliopistomaailma tai... Niin, no se on nyt sitten ihan tietysti miten tämä asia halutaan nähdä, mutta ehkä ensisijaisesti näkisin näitä työmahdollisuuksia nimenomaan julkisella puolella ja tietysti niin kuin semmoinen yliopisto ura voi olla hyvinkin houkutteleva tästä alasta kiinnostuneelle ihmiselle, että opetus- ja tutkimustehtävät, mutta sitten toisaalta tämmöinen konsultin rooli erikoishammaslääkärinä niin isommissa yksiköissä niin on varmasti semmoinen, mille kyllä olisi tarvetta. Tässä mä just mietinkin sitä, että riippumatta siitä, onko nyt julkisella puolella vai yksityisellä puolella töissä, mutta miten sinun tai sinun muita alan osaajia voisi konsultoida? Onko esimerkiksi Helsingin kaupungilla joku tapa, miten saadaan se kysymys sinulle vietyä, vai onko siinä sitten aina kuitenkin joku kirurgi tai patologi, joka tarjoaa siihen vastauksen? No se on just näin, että tuntuu, että käytännössä se menee oikeastaan aika hyvin tai pääasiassa sen kautta tällä hetkellä, että miten tavallaan sä itse tunnet niitä ihmisiä, miten he tuntee sinut, niin jotkut ihmiset soittaa paljonkin itselleni myös Helsingin kaupungin puolelta, mutta sitten toki ja perinteisemmin niin varmasti esimerkiksi syöleukasairauksien klinikassa niin varmasti kirurgien puhelin kyllä pirahtaa. Että se riippuu tietenkin siitä kysymyksen asettelusta vähän, että mikä se on. Ja sitten toisaalta limakalvosairauksissa on ihan luonnollista, että jos patologi antaa limakalvosairaudesta lausunnon, niin itsekin soitan patologille aina välillä. Että se on just sillä tavalla, että tämä on ehkä semmoinen ala, mikä sitten voi tarjota jotain uutta näkökulmaa johonkin asiaan. Ei se pyri niin kuin korvaamaan tai tulemaan minkään muun alan niin kuin, varpaille niin sanotusti tai alueelle ottamaan siitä mitään pois, vaan itse näen tämän niin kuin, ja toivon, että muutkin näkee tämän semmoisena,
että meidän alan erikoishammaslääkärillä voi olla jotain semmoista osaamista, mitä sitten ehkä ei niin paljon tule korostetusti muiden alojen koulutuksessa esille. Ja kyllä niin kuin mun mielestä ihan selkeä tämmöinen yksi alue on tämä antibioottien käytön ja sitten diagnostisten testien menetelmien ohjaaminen. Että tehdään tosi paljon turhia diagnostisia testejä. Tai sitten niitä ei tehdä silloin, kun pitäisi tehdä. Ja sitten toisaalta siis antibioottien käytössä on todella paljon parantamisen varaa vielä tällä hetkellä. Että nämä on ehkä semmoiset kliiniset kysymykset, missä koen, että voin olla avuksi. Kuvadentalin myötä opittu aikanaan se, että tietenkin röntgenlausuntoja on kautta aikaan pyydetty netin eli konsultointi, mutta se mikä on tullut kans noussut paljon, niin on limakalvomuutokset, valokuva ja siihen suupatologi, meillä on dosentti Jaana Rautava, antaa lausuntoja niihin ja pitää sanoa, että ne on kyllä äärettömän opettavaisia, koska hän niin kuin kertoo siinä siitä epäilystä, mitä sinun vaihtoehto erotusdiagnostiikkaa ja just mietin, että voisiko sinun alalla olla joku sama semmoinen, mutta ehkä he osaavat ohjata sitten ne kysymykset sinulle, mitkä pitäisi nimenomaan kysyä sitten suumikrobiologian erikoishammaslääkäriltä. Miten itse näet sinun erikoisalan tulevaisuuden? Ilmeisesti nyt erikoistuvia on kuitenkin tällä hetkellä. No joo, mä oon nyt tullut ihan tuoreena vasta tähän, tähän niin kuin erikoisala vastuuhenkilöksi Helsingissä. Ja tässä siis Riina Richardson on tämä toinen vastuuhenkilö edelleen. Ja mietinkin sitä, että nyt pitäisi aktiivisesti muun muassa näitä koulutuspaikkojen suhteen niin kuin miettiä, miten tätä koulutusta pääsisi täällä rakentamaan halukkaille. Tällä hetkellä Helsingissä ei ole yhtään koulutettavaa. Tampereella on 1 ja sitten Kuopiossa 1. Tämä on tällä hetkellä tämän erikoistuvien tilanne. Aivan. Toivotetaan heidät tervetulleeksi heti, kun paperit saa. Että... Joo, toinen heistä varmaan tässä ihan varmaan lähikuukausina valmistuukin. Hienoa. Kiitos haastattelusta, Hanna. Kiitos. Päästetään sinut ihan juuri töihin sitten. Ja kiitos kaikille Kujanjuoksusarjan kuuntelijoille. Toivottavasti kaikki on kokenut nämä podcastit kiinnostavana ja hyödyllisenä ja toivottavasti tätä kautta saadaan pikkusen enemmän erikoishammaslääkäripaikkojen hakijoita. Toivotetaan hyvää joulun aikaa kaikille ja jatketaan muiden podcast-sarjojen parissa. Kuulemiin.